Noin. Sitten kansi päälle. Noin. Eiköhän tässä ole sapus yö iltapala tämmönen. Olisiko siinä? Ei muuta kuin ääntä kohti. Ääntä kohti siitä ja sit batteriin jo. Batteri varmaan tästä ottaa vähän luikauksen vähän kahvin jogurttia. Ei muuta kuin hyvää yötä kaikille. Mahtavaa tulevaa lauantaita. Joo, ei tässä ole vielä, kun joku luulet, että onko video lopettamassa, tubettamassa. Ei ole, kun ei ole mitään sanottavaa. Sen takia mä en kuvaa turhaa, mä en rupea turhaa, jos ei ole mitään sanottavaa. Näin. Käytiin vähän VT kanssa pyörilemässä ja tällaista. Mutta... ei se mitään. Muuten mennyt ihan mukavasti perjantai. Ei muuta kuin on se mukavaa yötä kaikille ja oikein aurinkoista tai aurinkolista tai aurinkopilvistä tai pilvistä. Lauantaita teille kaikille. Nauttikaa. Ja tällaista. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kahvia.